Kappas, morjesta morjesta vaan. Moi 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 juuri sinulle siellä. Ja tervetuloa tänne Galen kanavalle. Toivottavasti tykkäät sisällöstä. Ja muistapas ja muistakaapas joka ikinen ilta katsoa, onko live-lähetykset tulilla niin sanotusti 8-9 maissa välillä suurin piirtein. Livet aina ovat. Yleensä ilmoittelen etukäteen kyllä videoilla, mutta paljon mahdollista, että livet on myöskin ilman ilmoitusta. Jotenka joka ilta, muistakaa tarkistaa ja olla linjoilla 8-9 välillä. Jep. Ja muistapas tilata myöskin kanava, jos sitä et ole vielä tehnyt. Arvostan suuresti. Kiitos. Oi. Mitenkäs on, maistuiskos juurikin sinulle? Kummanko söisit ennemmin? Tämän setin vaiko sitten sen eilisen pizzan, mikä oli melkein testissä? Siellä on porsaan pippuri. Onko toi sisäfile joku juttu, mikähän tää nyt oli? Juustoa. Tosissaan. Ja pari leipää. Kreikkalaista salaattia. Lohta. Tzatzikia. Kumpiko menisi ennemmin alas? Tämä satsi vai sitten se eilinen rasva, suola, kasa? Itse päädyn tähän vaihtoehtoon. Kyllä, todellakin. Ja hei! Lauantai-iltana kello 9 reikä leipä. Muistakaapa olla linjoilla. Livet pärähtää tulille. Lauantai, kello 21. Kaikki te rakkaat kanavani katselijat, olkaapa linjoilla. Pelaillaan taas pikku. Varmaan 30 laittasinko ehkä. Pikku depoja ja jotain muutakin. Katsellaan vaikka taas vanhoja videoitani ja höpöttelyä muuten vaan. Näin. Mutta erittäin mukavaa torstaita ja muistakaa lauantaina kello 21 olla linjoilla. Nam nam. Kiitos, että katsoit videon. Jos mielelläsi on jotain kysyttävää, jotain asiaa, haluat kenties ehkäpä tietää jotain pimpelipompeleista tai muusta sellaisesta, laitappa sähköpostia. gargamies80@gmail.com. Ihan milloin tahansa voi laittaa. Ihan milloin tahansa.